maskeerausbileet? Ei oikeastaan. Tekikö te elämällä mitään järkevää opiskelijatko te? Oletteko te jotain hyödyllisiä olentoja vai tuollaisia? No täällä maskeen takana mä oon mutta ihan normaaleja nuoria naisia. Minä opiskelen Savonlinnassa, mitkä ei ammattikorkeakoulussa Savonlinnan kampuksella. Ei sun puoli ihminen.
Mikä on musiikki? Näet sitten. Se tietävä sinun ongelmasi. Liity jo yhden joukkoon. Nauti! Ja on jo poissa.